Ei nyt. Mä sain viime video ihan hirveästi vinkkejä ja kommentteja ja vertaistukea teiltä tosi monelta. Iso kiitos siitä. Tänään mä oon Ruosniemessä kävelees mäkeä ylös ja juoksee alas. Kuin mä aloitin puhuta tässä piikkiin ylämäessä. Hirveä kiva, kun oot täällä. Mä sain tosiaan viimeiseen videoon ihan hirveästi kommentteja, hyviä kommentteja, vinkkejä siitä, että miten tätä arkea ja liikuntaa kannattaa yhdistää tai miten te sitä teette. Ja sieltä nousi esiin muutamia semmosia tosi hyviä vinkkejä, mitä mä olen jo vähän alkanut implementoimaankin pikkusen tähän mun arkiliikkumiseen. Eli yksi mikä oli loistava oli, että pientä kuntopiiriä aina lenkin jälkeen, niin ikään kuin saa siihen se kuntoilu sit niinku samaan syssyyn, kun sitä jo tekee, eikä tarvi lähteä minnekään, kun oot kotona jo ja sit oot valmiiksi lämmitellytkin jo. Kuntopiiri mä olen jo kerran ehtinyt lenkin jälkeen kokeilemaan ja se oli kyllä ihan loistava, sitä aion kokeilla tulevaisuudessakin ja ottaa mukaan tähän rytmiin. Yksi, mitä useampi teistä tuntuu harrastavan, on työmatkajuoksu, minkä niin kuin ajatuksena on semmoinen, että mä pystyisin toteuttamaan sitä matkaa jo, mikä on ihan käsittämätön, ja töissä on suihkut, mihin pääsee sitten. Mutta siinä on semmoisia haasteita, että tarvii muksua kuskata päiväkotiin aamuisin, niin se vähän niin kuin muuttaa sitä aamurytmiä. Missä mä olen? Onko tässä polku? Onko takapihalla? Okei, tää polku toi jonkun takapihalla. Ei men sinne. Tulipa kokeiltua. Uusi paikka. Mutta siellä myös nousi aamujuoksu noin niinku ylipäätänsäkin, että käy aamulla juoksees, niin sit saa energiaa pitkälle iltapäivään, mikä on totta ja mäkin olen sen havainnut, kun olen testannut, niin mä mietin, että mä saisin etäpäiviin ehkä integroitua aamujuoksua paremmin. Kun tietää, että mulla on semmoinen työpäivä, että mä pysyn kotitoimistolla, niin sitten pystyy ikään kuin aloittaa aamun sitten sillä, jos ei siinä ole mitään semmoista, tai jos kalenteri antaa myöden. Niin se aamujuoksun integroiminen tähän mun toimintaan on myös asia, jota koitan tehdä. Yksi todella arvokas kommentti, jota mä en olisi miettinyt tätä näkökulmaa ikään kuin, oli semmoinen asennemuutos siitä, että mitä jos mieltääkin juoksun vaan asiana, mikä pitää tehdä, niin kuin nukkuminen ja syöminen, vai mitä sanoisin, mahdettiin käyttää, ennen kuin se vaan pitää tehdä, ikään kuin, jotta saavuttaa niitä juttuja, mitä haluaa. On se kunnon parantaminen tai pitkälle meneminen, mitä onkaan, niin se pisti miettimään. Ja taisi olla samassa kommentissa myös siitä, että kun menee kotiin, niin lähtee heti lenkillä, eikä niin kuin legendaarisesti sohvan kautta. Tai sitten mahdollisesti käy juoksemassa työympäristössä töiden jälkeen heti. No,
taas lastenkuskailujutut, muun perheen liikennöinti, niin kuin muuttaa tätä touhua. Mut sitä mä olen nyt koittanut, heti kun ikään kuin sä mahiset suoraan töistä kotiin, niin jos pääsen lenkille, niin lähden, niin kuin nyttenkin itse asiassa. Tai sitten odottelen, että puoliso tulee kotiin ja pääsen sitten lähtemään. Niin se on itse asiassa auttanut aika paljon itse asiassa. Mun niin kuin mieliala piristyy ihan huomattavasti raskaa päivän jälkeen. Ja sit mulla on aika usein pääsärkyä työpäivä päälle ollut tässä, kun mun työpaikat ei enää ulos. Niin ikään kuin pääsee vähän ulkoilemaan ja liikkumaan, niin pääsärkykin lähtee heti pois. Fiilis piristyy, unelaatu on parantunut. Tää mun sample size on vielä kuitenkin vähän pieni, niin en vielä sano mitään hirveä varmoja tutkimustuloksia, mutta on niin kuin se asennemuutos. Ja kun ei se tarkoita sitä, että sit tarvitsisi se hauska lähteä pois. Se oli tosi tosi hyvä kommentti. Siinä oli myös monta muuta samalta kommentoijalta. Kiitos sulle. Oli ikään kuin paljon hyvää ajatusta. Eli myös täällä Ruosniemessä ihan muulle tuntemattomia polkuja seurailemaan, jotakin maastopyöräpolkuja, ja osa on vähän umpea kasvanutta, mutta kyllä se sitten aina joku reitti löytyy. Tässä on vaan se riski, että mä en jäksy liian pitkään reitillä, mulla ei ole juomaa mukana. Ja nyt on jo vähän jano, mutta onpas hauskaa tämmöstä polkuseikkailua ja hassuttelumenoa. Nyt mä olen kyllä semmoisessa paikassa, että täällä ei ole ketään ihan hetkeen ajanut. Nyt mennään jotakin vanhaa, tosi vanhaa polkua. Katsotaan, jos tulee karhuja vastaan. Joku eläin paukuttaa. Sähän mä oon. Mikä pelto tää on? No, mä luulen, että jos mä menen tonne tosta läpitte, niin mä päädy semituttuun paikkaan. Tästä ei pitänyt tulla seikkailu. Mun piti pysyä vaan tuolla kuntoradalla. Mut en pysynyt. Olen seikkailemassa. Pääseekö tähän ties läpitte? Juu. Tosta me lähdettiin nousemaan. Olipas hauska. Se oli kyllä sen verran jyrkkä, että se olisi kyllä uusi tunkkausmäki. Jestäs, kun on kiva juosta noita teknisiä alamäkipolkuja. Että kuitenkin hyvä lähtee. On siellä pienellä hölkällä. Vähän metikköä. Ja muutti sitä suunnitelmaa vielä lennosta. Mä luulen, että tää lenkki jäi tämmöseksi. Muutama 10 minuutin, vähän päällä puoli tunti. Muutama kilometri ilotteluksi. Teki vaan hyvää. Avat aivoi, avat jalkoi, avat kroppaa. Paljon pirteämpi olla, ja toi auto kyllä jyrää mun sit. Hirveen iso kiitos kaikista kommenteista ja viesteistä, mitä mä sain. Mä oon tiennyt, että mun ongelmani ei ole mitenkään uniikka ja mä en oo yksin näiden kanssa. Mut se on hyvä helpottaa myös omaa oloa, kun saa sitä vertaistukea, että muut miettii samoja asioita kanssa, niin se on hirveen kiva. Joskus mä vielä kokeilen alamäkipyöräilyä. Se päivä ei oo tänään.
Pis kanava tilaukseen, jos et ole vielä tilannut juttelua, seikkailua, urheilua, liikuntaa, arkea, puhumista, juttelua, liikuntaa, seikkailua, arkea on tulossa vielä pitkällä tulevaisuuteen. Tilaa kanava, jo nappi alhaalla tässä. Kiitos. Kiva, kun olit täällä mun kanssani. Me nähdään ensi kerralla. Kiitos ja hei! Saakeliko? Pitää juosta takaisin ylös hakea sua.